Niin, seuraavana aiheena meillä on sitten kansainvälisyys, eli kansainvälisyys toimintatapana, ja meillä on siihen varattu 3 hyvää puheenvuoroa. Mutta lähtökohtana on siis se, että tässä lokakuussa 2015, aika vähän aikaa sitten, korkeakoulut vastasi kyselyyn, joka liittyi tähän kansainvälistymiseen ja kansainvälisyyteen, ja sen perusteella sitten järjestettiin myöskin työpaja, eli vastaukset saatiin kaikilta korkeakouluilta, kiitos siitä, se oli erinomainen asia. Ja tuon työpajan perusteella ja kyselyn perusteella on sitten tehty koonti, joka on teille myöskin jaettu, joka on varsin ikään kuin laaja-alainen, sisältää hyvin monia eri piirteitä tästä kansainvälistymisestä. Ja siinä on sitten tehty myöskin yhteenvetoa, josta voi enemmänkin niin kuin ajatella kysymyksinä, että onko tuo yhteenveto nyt sen kaltainen, että sillä voidaan edetä tai kuinka sitä tulisi täydentää nyt suhteessa siihen, että minkälaisia yhteisiä tavoitteita meillä nyt sopimuskierroksella ensi vuonna käytävissä sopimusneuvotteluissa on. Täällähän on todettu 5 asiaa ja enemmänkin kysymyksinä, että onko tämä nyt ihan kohdallaan, puuttuuko jotakin, miten pitäisi täydentää, ja se on niin kuin tämän seuraavan session aihe. Eli täällä todetaan näin ensinnäkin, että hallinnonalan selkeän yhteisen tiekartan laatimista ehdotettiin, siis sellaisen tiekartan, jossa sovitaan yhteisten toimien kohdemaat, yhteiset toimet ja aikataulut. Toisena ehdotettiin suomalaisen korkeakoulutuksen ja tutkimuksen brändin yhteistä rakentamista sekä koulutustutkimusattasean palkkaamista tärkeimpien kohdealueiden edustustoihin. Kolmantena rahoitusmallin strategisen rahoituksen mahdollisuuksia ehdotettiin nyt sitten pohdittavaksi myöskin tämän kansainvälistymisen osalta. Siinä sinänsä ei liene esteitä tuon strategisen rahan kohdentamisen pohdinnoissa. Sitten lisäksi ehdotettiin vahvempaa EU-vaikuttamista eri tasoilla, ja siellä oli toiveita tuon näkyvyyden lisäämisestä kaikille tahoille. Ja lisäksi yhteenvedossa ehdotetaan tätä korkeakoulun yhteistä asennetta, eli tulemme tekemään kaikkemme, että maahanmuuttajat kotoutuvat. Ja tässä oli tosiaan työpajan muotoisia ehdotuksia. Mutta yhtä kaikki kansainvälistymistä tarvitaan, ja tiedämme hyvin, että se on omiaan myöskin vaikuttamaan paitsi niin kuin näiden hyvien sidoksien ja yhteistyön synnyttämiseen, niin myöskin myönteisellä tavalla laatuun. Ja tämän ympäriltä nyt sitten käynnistetään tämä seuraava sessio. Ja minulla on ensimmäisenä tässä ilo kutsua puhujaksi henkilöstöjohtaja Päivi Kastreen Wärtsilästä. Ja jos pieni esittely sallitaan, niin psykologian maisteri Päivi Kastreen on toiminut 10 vuotta Wärtsilän henkilöstöjohtajana, ja hänellä on hyvin pitkä ura henkilöstöasioiden johtotehtävissä. Ennen Wärtsilää hän toimi Nokian Suomen toimintojen henkilöstöjohtajana, ja Nokian palvelukseen hän tuli Valmet paperikoneesta. Päivi Kastreenilla on varsin laaja vastuu, koska hän vastaa koko konsernin henkilöstöasioiden johtamisesta sekä henkilöstön kehittämisestä. Mutta Päivi, ole hyvä. Kiitos Tapio mukavasta esittelystä, ja kiitos paljon, että sain tulla tähän arvoisaan seminaariin, ja hyvää iltapäivää omasta puolestani teille kaikille, ja nyt on se kuuluisa lounan jälkeinen hetki, että toivottavasti pystyy pitämään teidät hereillä hetken aikaa, ja seuraavat puhujat sitten jatkaa siitä. Niin kuin Tapio sanoi, niin olen Wärtsilä konsernista ja konsernin henkilöstöjohtaja ollut vuodessa 2005, ja otsikko oli kansainvälisyys ja kansainvälistoimintatapana, ja tietysti hyvä niille, jotka Wärtsilää vähemmän ehkä tuntee, ja varsinkin Vaasasta tietysti meidät tunnetaan hyvin, niin muutama sana tietysti yhtiöstä. Se, mitä me tehdään ja mitä me ollaan tänä päivänä, me toimitetaan asiakkaille eri asiakassegmenteille elinkaaren kattavia voimaratkaisuja. Ja asiakassegmentit on merenkulun ja energiamarkkinoiden asiakkaat maailmanlaajuisesti. Ja Wärtsilä tänä päivänä rakentuu 3 liiketoiminta-alueesta: Energy Solutions, Marine Solutions ja Services. Ja energiaratkaisut tietysti toimittavat voimalaratkaisuja ja siihen liittyviä palveluita energiantuotantoon, ja sitten Marine Solutions koko
merenkulun asiakkaille. Segmentit on sieltä offshoresta ihan risteilyaluksiin ja kaikkea siltä väliltä. Ja services on maailmanlaajuinen verkosto, joka auttaa ja tukee asiakkaita ja myös huoltaa ja paikotellen myös käyttää muun muassa voimaloita asiakkaan puolesta. Me keskitymme aika vahvasti tutkimukseen ja tuotekehitykseen. Ajattelee, konserni on täyttänyt tänä vuonna 81 vuotta. Meillä on pitkä historia tietysti suomalaisessa teollisuudessa, mutta myös pitkä historia kansainvälisessä toiminnassa ja toimintaympäristössä. Varsinainen kansainvälistyminen alkoi kymmeniä vuosia sitten osittain sekä organisen kasvun että toisaalta myös yritysostojen kautta, mutta jos ajattelee merenkulkua, mikä on sen kansainvälisempää kuin merenkulku. Jos ajattelee sitä asiakassegmentit, että siellä on vuosisatoja ollut aina tutkimusmatkailijoista asti hyvin kansainvälistä toimintaa. Mutta me halutaan panostaa myös teknologiajohtajuuteen ja innovaatioon. Ja niin kuin näkyy, niin edelleen me panostetaan aika vahvasti tuotekehitykseen vuosittain. Lähes 3% liikevaihdosta oli viime vuonna. Ja ne, mitkä on ne meidän menestystekijät, on kokonaishyötysuhde, omistamisen kokonaiskustannukset, eli cost over the cycle asiakkaan näkökulmasta, polttoaineen joustavuus, ympäristöhaittojen minimointi ja luotettavuus on keskeiset tekijät siinä, millä me onnistutaan ja vakuutetaan asiakas. Jos katsoo tätä maailmankarttaa, niin kansainvälinen toimintatapa ei ole enää iso kysymys, että tuossa on kaikki meidän toimipisteitä, jos siihen vielä lisättäisiin kaikki lähes 200 toimitettua voimalaitosta, niin se olisi paljon enemmän noita pisteitä. Eli tämä kuvaa jo enemmän kuin moni sana sitä, mikä se meidän ympäristö, missä me toimitaan ja missä meidän asiakkaat on. Ja me ollaan siellä, missä meidän asiakkaat on läsnä hyvin vahvasti. Meitä on noin 19 000 tänä päivänä ympäri maailmaa, 70 maassa, ja osoitteita löytyy noin 200. Tästä 19 000, reilu 3 000, vajaa 4 000 on Suomessa, suurin osa täällä Vaasassa. Aika tuossa lähellä naapurissa on yksi yksikkö ja toinen lähempänä lentokenttää. Mutta koko ajan meillä on vuosikausi ollut, että semmoinen vajaa 20% henkilöstöstä on ollut Suomessa, mutta muut jo ympäri maailmaa. Toinen kuva siitä, mikä kuvaa meitä aika hyvin. Aika ilmiselvä kansainvälinen toimintatapa. Meitä on yli 130 kansallisuutta yhtiössä, joka on rikkaus ja se moninaisuus ja monipuolisuus tulee sitä kautta. Mutta myös edustaa aika pitkälle niitä markkina-alueita ja asiakkaiden kansallisuuksia, joiden kanssa me toimitaan. Ja meidän kulmakivet kasvuun ja tulevaan kasvuun on energiatehokkaat ratkaisut. Kaasuun perustuva teknologia, jossa me ollaan oltu jo vuosikausia edelläkävijä ja johtava tekijä, niin kaasu- ja monipolttoainemoottoreissa, joita jo käyttävät sekä voimala-asiakkaat että merenkulun asiakkaat. Ja innovatiiviset ratkaisut on olennainen osa, eikä vähimpänä ollenkaan niistä tämän seminaarin toinen tärkeä aihe, joka on digitalisaatio. Se tulee ja on jo läsnä hyvin vahvasti teollisuudessa, teknologiateollisuudessa, mutta myös Wärtsilässä. Jos katsoo vähän teknologiateollisuuden näkökulmasta, teknologiateollisuus ry teetätti tutkimuksen noin vuosi sitten asiakasyrityksille ja vastasi reilu 300 yritystä. Ja tässä on kuitenkin vahva sanoma myös koko teollisuuden haaralta, mutta koskee myös Wärtsilää hyvin pitkälle. Eli usko siihen, miten me halutaan edelleen panostaa ja kasvaa myös Suomessa. Koska Suomessa tehty työ ja Suomessa tehdyt innovaatio, Suomessa tehty tuotekehitys, Se tuo myös työtä Suomeen, mutta myös se, että se myydään ulkomaille, viedään globaaleille asiakkaille, myös se tuo työtä ja hyvinvointia Suomeen. Mutta jos katsoo esimerkiksi tätä viimeistä oikealla olevaa palkkia, niin kansainvälisen toiminnan kasvun osuus on selkeästi, sen uskotaan kasvavan. Samoin kuitenkin TK-panostuksetkin on ihan joko samalla tai lievästi kasvavalla uralla. Ja liikevaihdonkin uskotaan tätä kautta kasvavan aika pitkästi Suomessa. Eli tämä koskee teknologiateollisuuden kaikkia jäsenyrityksiä tämä tulos. Ja myös sitä kautta työllisyys toivottavasti tulee ylöspäin. Eli sitä tahtotilaa on rakentaa tätä, se mitä aamulla täällä on puhuttu pitkälle siitä Suomen kilpailukyvyn osaamisen, kansainvälisyyden lisäämistä, niin se on hyvin niin kuin yhteinen
intressi elinkeinoelämälle ja yritykselle niin kuin Wärtsilä. Ja vielä jos ajattelee teknologiateollisuutta yleisesti, mä olen siellä koulutustyöryhmässä ollut vuosikausia jäsenenä ja puheenjohtajana, ja sen takia halusin tuoda myös koko jäsenkunnankin yhteistyötä, että kun siellä mietittiin strategiaa ry näkökulmasta, mitkä ne on sen, niin nämä neljä kulmakiveä tuli sieltä kaikkein tärkeimpänä koosteena, miten me menestytään jatkossa globaalissa toimintaympäristössä, miten se globaali toimintatapa edistyy, ei pelkästään kansainvälisyys toimintatapana. Mutta me tarvitaan kansainvälisiä, globaaleja ja uudistuskykyisiä verkostoja ja syvällisempää asiakastuntemusta. Asiakkaan tuntemus, asiakkaan liiketoiminnan tuntemus ja sen mahdollisen paradigmasifti, mitä se asiakkaan kentässä ja liiketoiminnassa, sen tunteminen ja ymmärtäminen on entistä tärkeämpää, koska se luo myös mahdollisuuden uusien liiketoimintamallien kehittämiseen, uusille palveluille ja niin poispäin. Hyvä johtaminen ja joustavuus työssä nousee kaikissa keskusteluissa aika keskeisesti. Puhutaan me sitten Suomessa olevissa PK-yrityksistä tai suurista globaalisti toimivista yrityksistä. Johtaminen, organisaation johtaminen, sen johtamisen taidot ja edistäminen ja johtajuus ja joustavuus työssä on sellaisia kulmakiviä, jotka liittyy organisaatioiden menestykseen ja sitä kautta myös on pohjana ja perustana liiketoiminnan menestykselle. Ja toki me tarvitaan uusia yrityksiä, kasvuyrityksiä, yrittäjyyttä ja niihin investoit. Ja niin kuin monet meistä on nähnyt, ja te varmaan vielä paremmin kuin minä sieltä teidän näköalapaikoilta, että miten uudet yritykset, startup-tyyppiset yritykset lähtee välittömästi kansainvälistymään, hakemaan kansainvälisiä asiakkaita ja markkinoita. Ja uusi teknologiahan mitä parhaiten sen mahdollistaa. Jos ajatellaan globaalia toimintaympäristöä ja siinä yrityksen näkökulmasta ja ehkä se vähän sisäisestä näkökulmasta, mutta myös liittyy hyvin pitkälle myös niihin osaamisvaatimuksiin, niin geneerisiin osaamisvaatimuksiin, jotka on aika pysyviä. Ihan jos lähtee perusasioista, kielitaito on tietysti oleellinen asia monessa mielessä, ei vaan yksi kielitaito tai kielitaito sinänsä, mutta jos ajattelee tuota meidänkin karttaa, niin meillä täytyy olla yksi yhteinen kieli ja silloin se tietysti eittämättä Wärtsilän tyyppisessä konsernissa on englanti. Ja sen toinen puoli on tietysti, että jotkut teidän kollegat aikoinaan kysyivät minulta tuolta Helsingin suunnasta ja Aallon kampukselta, silloin se ei vielä ollut Aalto tosin, että onko teidän Wärtsilässä mahdollisuus palkata ihmiset, jotka ei puhu suomea? No totta kai. Mutta totta kai se myös edistää toisaalta sitten se suomen kielen osaaminen ja mitä suuremmin se edistää, ei välttämättä sitä työn hoitamista, mutta integroitumista sekä työhön että muuhun yhteiskuntaan. Ja saadaan myös ne kyvykkäät nuoret, jotka Suomeen on tullut opiskelemaan, pysymään täällä. Me noin 10 vuotta sitten vähän reilustikin lähdettiin rakentamaan globaalia ERPiä, toiminnanohjausjärjestelmää Wärtsilään. Ja se oli sellainen veturi, joka myös pisti meidät miettimään asioita globaalisti siinä liiketoiminnan suunnassa kansainvälisesti. Et silloin me ruvettiin muuttamaan yhtiötä, joka siihen mennessä oli ollut ehkä vahva paikallisyhtiöiden verkosto ja paikallisten asiakkaiden ja bisnesten verkko enemmän globaaliin suuntaan. Ja silloin myös tuo divisioinen rakenne, joka tuolla aikaisemmin näkyi, Marine Solutions, Energy Solutions ja Services, rakentui. ERP rakennettiin suoraan globaalien liiketoimintaprosessien suuntaan. Ja samalla se oli sekä keppi että porkkana lähteä muuttaa muuta toimintatapaa ja prosesseja, ydinprosesseja siihen suuntaan. Ja tämä ei koske vain liiketoimintaprosesseja, se koskee myös keskeisiä people-prosesseja, esimerkiksi henkilöstöjohtamisen prosesseja, miten ihmisiä kohdellaan ja johdetaan Wärtsilässä ja mitkä on ne yhteiset arvot, joiden mukaan toimitaan. Johtaminen on siellä aika pitkälle keskiössä, mikä on yrityksen johtamiskulttuuri. Ne on sellaisia asioita, jos kulkee siellä 70 maassa, niin ettei pysty joka vuosi käymään läpi, mutta kuitenkin niin arvot ja keskeiset prosessit ja toisaalta sitten johtamiskulttuuri ja organisaatiokulttuuri on niitä elementtejä, joissa se samankaltaisuus maasta toiseen mennessä onneksi löytyy aika monta kertaa. Ja sen lisäksi tietysti se rikkaus paikallisesta kulttuurista, paikallista osaamista, paikallista ihmisistä, joka on rikkaus ja voimavara meille, koska se monimuotoisuuden kunnioittaminen on meillä aika tärkeänä ja isona asiana agendalla senkin takia, ei vain sen kunnioittaminen, myös sen edistäminen, että ne 133 kansallisuutta meidän yhtiössä myös edustaa sitä asiakasta ja sitä markkinaa, missä me toimitaan.
Ja aina mitä enemmän sulla on osaamista ja ymmärtämistä sen markkinan ja sen kulttuurin toiminnasta ja siinä kulttuurissa toimimisesta edesauttaa meidän yhteistä asiaa. Ja toki meillä täytyy olla jatkuva kehitys ja olennainen tärkeä asia tuotepalvelu- ja liiketoimintainnovaatioiden eteenpäin vieminen. Paikalle ei voi jäädä, niin kuin kaikki tiedetään, että jos jää ottamaan parempia aikoja, niin ollaan jo jäljessä. Ja tietysti yhtiön kehittämisen kannalta, jos ajattelee sitten ammattilaisia, nuoria ammattilaisia, nykyisiä ammattilaisia, tulevia ammattilaisia, niin me aletaan olla sen kokoinen yritys ja niin laajasti maailmalla, että meillä on kaikki eväät siihen, että me voidaan tarjota myös mielenkiintoisia työuria ihmiselle. Kaikki ei välttämättä halua liikkua, mutta jos ajattelee sitä karttaa, niin siinä on mahdollisuuksia. Tai sitten vaihtaa työtä ja tehtävää sitten ihan Vaasan kaupunginkin sisällä, sekin on mahdollista. Mutta se on myös toinen asia, mitä me aktiivisesti edistetään. Tuodaan kaikki avoimet tehtävät näkyville globaalisti ja jokainen voi niitä hakea halutessaan. Mutta se on yksi olennainen, se myös se pelkästään se uran edistäminen, mutta siinä on olennainen asia, joka liittyy tämänkin seminaarin vähän ammattitaitoon ja sisältöihin, on sen osaamisen siirtyminen myös ihmisten mukana. Ja osaamisen siirtyminen takaisin sinne kotipesään, mistä on ehkä hetki sitten lähtenyt. Ja sillä tavalla se tuo vielä enemmän lisäarvoa, tämä liikkuvuus, ei vain liikkuvuuden vuoksi, mutta myös sen osaamisen siirtymisen. Monimuotoisuuden mainitsinkin jo. Yksi sellainen kärkiasia siellä on tietenkin sukupuolten tasa-arvo. Tämän tyyppisessä yrityksessä, mitä me ollaan, niin meillä on 15% naisia ja 25% miehiä. Pikkasen me haluttaisiin sitä hilata sinne suurempaan. Meillä on tavoite, että meillä on muutaman vuoden sillä 20% naisia. Siitä se on toki hyvin puolustuksessa. 5% eron saaminen on jo iso matka, mutta toisaalta, jos ei ole kunnianhimoisia tavoitteita, niin ei niillä ole tapana sitä toteutuukaan. Ja toki kaikki tämä monimuotoisuus. Ei pelkästään kansallisuudet, mutta myös te tiedätte, työelämässä meitä on kohta 4 sukupolvea helposti saattaa olla samalla työpaikalla, ainakin 3. Se on yksi asia, erilaiset taustat, erilaiset koulutustaustat, erilaiset kansallisuudet, erilainen tapa ajatella. Kaikki se tuo lisää rikkautta ja niin kuin me tiedetään, tutkimuksetkin kertoo, niin vahvemman pohjan innovaatiolle. Tämä on valitettavasti englanniksi, mutta se varmaan teille sopii. Mä otin ihan muutama esimerkki, mitä esimerkkejä nimenomaan, että me tietysti ollaan koko meidän toiminnan ajan vahvasti oltu myös yhteistyössä yliopistojen ja korkeakoulujen kanssa ja ei pelkästään täällä Vaasassa, myös maailmanlaajuisesti. Ja tietysti se voi, ja tämä on lähinnä tuotekehityksen näkökulmasta tehty analyysi, mutta aika monessa me tietysti itse ollaan aktiivisia partneroitumaan johtavien yliopistojen ja korkeakoulujen kanssa, silloin, kun se nimenomaan on meille keskeille ja relevanttien tutkimusalueiden ja teknologian parissa tehtävää tutkimusta tai hankkeita. Ja sitä me kutsutaan sellaista proaktiiviseksi lähestymistavaksi, että me itse ollaan aktiivisia ja haetaan ja verkostoidutaan ja partneroidutaan sekä yliopistojen ja muiden kumppaneiden kanssa. Ja toisaalta tietysti ihan yhtä tärkeää, mutta enemmän tämmöinen supportoiva on sitten se, että milloin yliopistotutkimuslaitokset on taas meihin yhteydessä, haluaa meitä mukaan hankkeisiin. No ihan ruohonjuuritasolla tietysti opinnäytetöistä, mutta siitä muihin tutkimushankkeisiin ja yhteishankkeisiin muiden yritysten kanssa. Mutta tietysti tämä yliopistoyhteistyö ja korkeakouluyhteistyö on myös erinomaisen tärkeää sen tulevaisuuden kannalta. Et toisaalta me saadaan rakennettua sitä tietoutta opiskelijoiden parissa teidän avulla, mikä Wärtsilä on ja mitä me ollaan ja miksi me halutaan tulla. Ja toisaalta myös käydä sitä, että se interface sinne tutkimukseen ja ulkopuoliseen maailmaan koko ajan avoin. Ja toki ne pääalueet tämänhetkisessä yhteistyössä liittyy nimenomaan meidän tuotekehitys- ja teknologiahankkeisiin. Ja tässä ihan esimerkkinä, siellä onneksi Vaasa on ihan päällimmäisenä, mä katsoin sen aamulla, mutta tämä on Euroopan näkökulmasta esimerkkejä Euroopasta ja toki niitä löytyy Euroopan ulkopuolelta, mutta enemmistö tällä hetkellä näistä yhteistyöyliopistoista on Euroopassa ja meillä on kovasti katsotaan sekä Aasian että USA:n perään tällä hetkellä myös, jotta saadaan myös se tutkimusyhteistyö ja koulutusyhteistyö edustamaan niitä alueita, missä me toimitaan. Ja tässä ihan muutama esimerkki tämmöistä sitten yhteistyöverkostoista, jossa me ollaan jäsenenä, jotka on joko fundattuja osittain tai kokonaan sitten Wärtsilän omalla rahoituksella enemmän, mutta myös esimerkkejä semmoistakin löytyy.
teille varmaan tuttuja. Ja toki sitten näin Suomen näkökulmasta, niin se kansainvälisyys ja yhdistettynä myös siihen toimintaympäristöön, miten me edistetään sitten omalta osaltaan. Tässä muutama esimerkki, jos me ollaan mukana näissä kansallisissa hankkeissa, jotka myös on hyvin pitkälle jo kansainvälistyneitä hankkeita. Sitten viimeisin on tietysti SLAS, jossa me oltiin aktiivisesti mukana sekä esittelijöinä että osallistujina. Ja energialähettilästoiminta ainakin täällä Vaasassa on erittäin tuttu asia, siinä me ollaan oltu jo vuosia mukana. Ja tietysti muilla osaamisen kehittämisen ja kilpailun ja alueilla ja koodauksen opettamisessa tytöille ja niin poispäin. Sitten jos mietitään uudistumista sen kansainvälisen toimintaympäristön ja toimintatavan näkökulmasta, kaikki aamupäivän puheenvuorot mielestäni tyhjensi jo listan ihan, että mulla ei ole siihen oikeastaan lisättävää. Ja toki tätä yhteistyötä ja dialogia on käyty sekä yritysten että ministeriön ja teknologiateollisuuden välillä ennenkin, mutta siinä mielessä on tietysti positiivista nähdä, että ne samat teemat tulee sieltä, ei varmaan tyhjentävää lista. Mutta edelleen tuo yliopiston ja yritysten välinen yhteistyö, miten sitä saisi? Mä luin siitä muistiosta, kun mä sain ennen seminaaria Tanskasta esimerkkiä, kun Tanska on kehittänyt tämmöisen talentstrategian lähestymistavan ja luonut osaamiskeskuksia myös maan ulkopuolelle. Tärkeille alueille, ihan kysymysmerkkinä vaan niitä ehkä onkin, mutta tietyllä tavalla, että mentäisiin siitä enemmän semmoisen yhteisen mission suuntaan, eikä välttämättä niin, että on elinkeinoelämä ja sitten koulutusorganisaatiot erikseen ja tutkimus. Ja mikä mainittu täällä jo monen kerran, kyllä tietysti kansainvälisyyden ja meidänkin toimintaedellytysten varmistaminen sekä teknologiateollisuudessa että Wärtsilässä edellyttää, että meillä on kilpailukykyinen koulutus ja tutkimuksen laatu, kansainvälisesti kilpailukykyinen. Sekä niin, että se myös on korkea tasosta ja laatusta, niin kuin Tapio sanoi tuossa aikaisemmin, mutta myös niin, että pystytään houkuttamaan ei vain opettajakuntaa, mutta myös opiskelijoita ja pitämään heitä. Me tarvitaan kumminkin ehdottomasti lisää ihmisiä tähän maahan pitkällä aikajänteellä. Ja toisaalta, ei ole mun asia, mutta kyllä kiinnostaa kovasti kumminkin nähdä, mitkä ne mahdolliset koulutusviennin elementit tulee olemaan ja miten me sillä saralla pystytään tekemään. Yrittäjyys teemana kaiken kaikkiaan, ei vaan niin kuin yrittämistä ja yritysten perustamista, koska tämmöisen yritys kuin Wärtsilä, niin yrittäjyys on myös mitä suurimmassa määrin asenne. Mutta jos ne yrittäjyyden teemat ja osaamisalueet on se koulutuksessa mukana jo integroituna sinne, niin se edistää, mä olen sitä mieltä, niin suunnattomasti liiketoimintaosaamisen ymmärtämistä ja kykyä tehdä liiketoimintaa myös suuremmissa yrityksissä. Profiloituminen on mainittu jo moneen kertaan tänä aamuna menemättä sen enempää, mutta se on asia, joka mua ainakin miellyttää ajatuksena, että keskitetään ja katsotaan, missä parhaimmat resurssit on, jaetaan resursseja. Täällä oli kiva yksityiskohta aamulla paikkakunnan isäntien esittäytyessä tämmöisessä teknologialaboratoriossa, joka oli jo yhteisessä käytössä kampuksella, joka on tämmöinen hyvä ruohonjuuritason esimerkki siitä, miten resursseja voidaan myös kohdentaa ja hyödyntää niin, että se ei ole keneltäkään pois. Tampereen esimerkin kaikki varmaan tietää, että kaikki nämä avaukset on ollut erittäin positiivisia mun mielestä. Ja sitten kaikki muut platformit, joilla edistetään sitä, että luodaan uuden liiketoimintan toimintaedellytysten, jaetaan tietoa, verkostoidutaan, opitaan toisilta. Ja tuossa on ihan kuvana vaan, että uudistuminen on koko teknologiateollisuuden näkökulmasta myös ihan olennainen asia. Ei pelkästään digitalisaatio, mutta se on ehkä nyt tämmöinen päivän sana siinä mielessä, että se on tuonut ja tulee tuomaan semmoisen paradigmasiftin ja luomaan ihan varmasti uutta liiketoimintaa. Myös tämmöisten teollisten yritysten yhteyteen, kuten me ollaan, tai teknologiayritysten, mä haluaisin sanoa. Tässä oikeastaan oli puheenjohtaja lyhyesti se, mitä, ja niin kuin sovittiin, niin kysymyksiä, joita on sitten kaikkien näiden kolmen esityksen jälkeen, niin on ymmärtänyt. Kiitos. Näin, kiitos Päivi Kastreen ja tosiaan kysymyksellekin täytyy jättää tilaa, joten mä pyydän seuraavia esiintyjiä sitten pysymään noin 20 minuutissa, niin meillä jää semmoinen sopiva keskustelutauko. Eli seuraavaksi meillä on lavalla akateemikko Sirpa Jalkanen ja hän on maailman johtavia tutkijoita ihmisen immunipuolustusjärjestelmän tutkimisessa ja hänen tutkimusryhmänsä on saavuttanut aika uraauurtavia tuloksia, kuten myöskin palkitsemisesta on käynyt ilmi.
ja tällaisia innovatiivisia havaintoja, jotka ovat mullistaneet käsityksiä immunologiasta ja verisuonibiologiasta. Ja nyt sitten toimit kolmatta kautta akatemiaprofessorina ja vuonna 2013 sinut on kutsuttu eurooppalaisen valtiorajat ylittävän ja kaikki tieteenalat yhdistävän Akademia European jäseneksi. Tervetuloa. Hyvää iltapäivää, hyvät kuulijat. Ja on ilo todella saada tulla kertomaan teille omia kokemuksia kansainvälistymisestä. Tieteessä mikään ei tapahdu sormia näpäyttämällä eikä käskystä. Se koskee niin laatua kuin kansainvälistymistäkin. Itse uskon traditioihin ja ruohonjuuritasolla toimimiseen. Päättäjille jää tuommoinen pikku homma sitten vaan pitää huoli näistä reunaehdoista. Vien teidät aikakoneella uraani alkuvaiheille ja seurataan sitä yhdessä kansainvälistymisen näkökulmasta. Toivon, että sieltä voidaan poimia muutamia toimintamalleja, niin että niitä saatettaisiin ehkä sitten käyttää hyväksi sellaisilla aloilla, joissa vielä kansainvälistyminen ei ole niin normaali toimintatapa kuin se on meillä. Suoritin tohtoritutkinnon Auli ja Paavo Toivasen laboratoriossa. Paavo oli bakteriologian ja immunologian professori, ja Aulista tuli sittemmin sisätautiopin professori. Toivaset olivat olleet jo kahteen otteeseen ulkomailla, pari vuotta Amerikassa ja vuoden Sveitsissä. Meillä kävi tuon tuostakin ulkomaalaisia vieraita, ja puhuivatpa ne mistä aiheesta tahansa, niin meidän kaikkien oli oltava läsnä. Vain omat hautajaiset olivat este, ettei kokoukseen ilmaannuttu. Paavo myös määräsi, että jokaisella ulkomaalaisella vierailijalla on oma seurahenkilö. Ja seurahenkilön tehtävänä oli kutsua vierailija kotiinsa. Ja siinä ei auttanut sanoa, että kun se koti on niin vaatimaton ja ylioppilaskylässä vaan asutaan ja näin. Ei. Jokaisen tehtävänä oli huolehtia vierailijasta. Sen takia tuo porukka tuossa, kahta lukuun ottamatta, kaikki lähtivät postdoc-koulutukseen ulkomaille. Ja heistä kaikista on tullut erittäin menestyviä urallaan. Suuria johtajia, vararehtoreita, ja siellä ei ole yhtään väliinputoja. Niinpä oli minullekin aivan selvää, että meidän perheen täytyy lähteä Amerikkaan. Siihen aikaan lähdettiin velaksi. Ei se paljon päätä paleltanut. Olihan opintolainat siellä jo pohjalla. No, monenlaisilla motivaatioilla saattoi kansa siihen aikaan lähteä. Silloinhan oli veroton autoetu. Ja eihän se nyt pahalta tuntunut sen vanhan kuplavolkkarin jälkeen istua tuollaisessa olympiamallin puikissa. Mutta täytyy sanoa, että se ei meidän perheellä ollut kyllä se syy, minkä takia me sinne mentiin, vaan halusimme nähdä, miten tiedettä maailmalla tehdään. Mikä tähän myös auttoi, että siihen aikaan sai yliopistolta osapalkkaa. Ja osapalkka tahtoi sanoa sitä, että sait maksimissaan 1,5 vuoden palkan 70%. Ja edellytyksenä oli, että palasit takaisin yliopistoon vähintään
kolmeksi vuodeksi sitten, jos olit saanut sen 1,5 vuotta. Eli jokainen tiesi ihan varmasti, että on paikka Suomessa ja sitä ulkomaan kokemusta arvostetaan. Se oli valtava mesitsi nuorelle tutkijalle. No, ihmisille voi käydä tuuri. Ja minulle kävi tuuri, koska jouduin paljon itseäni viisaampien ihmisten kelkkaan, joka on jättänyt lähtemättömän jäljen itseäni tutkijana ja myös koko itse kasvattamaan jälkipolven. Sillä kaksi näitä, nämä herrat, jotka tässä kuvassa näette, he ovat myös toimineet omien oppilaitteni kasvattajina ja monella tavalla edistäneet myöskin meidän suomalaisten uraa niissä puitteissa, kun olen ikinä pystynyt heitä hyväksi käyttämään. Ja näistä kahdesta asiasta, mitkä nyt mainitsin jo aiemmin, niin haluaisin, että ottaisitte kaksi viestiä. Toinen, että meillä kasvattajilla on valtava merkitys, minkälaista jälkipolvia me luomme. Ja myöskin siitä, että vaikka tämä valinta, mitä tässä näiden herrojen kanssa toimiminen, se oli minulle sattuma, mutta me luultavasti voimme myös vaikuttaa siihen, että meidän jälkipolvi lähtee hyviin paikkoihin. Ettei mennä vaan keskinkertaisuuksien kanssa toimimaan, vaan mennään ihan maailman johtopaikoille. Ja sitä täytyy vielä sanoa, että tähän aikaan suomalaiset olivat kovassa huudossa. Meillä ei ollut paljonkaan rahoitusta ulkomaan matkailuun. Akatemialla ei ollut näitä tohtoritutkijapaikkoja, eikä säätiöt antanut ulkomaan matkailuun rahaa. Et useimmat menivät amerikkalaisella rahoituksella, eri säätiöiden tai yliopistojen rahoituksella sinne Amerikkaan. Ja se johtui oikeasti siitä, että meillä oli todella hyvä tohtorikoulutus niinä vuosina. No, meillä täällä Suomessa asiat eivät ehkä olleet niin kauhean hyvin, koska silloinkin meiltä pakeni viisaita ihmisiä ulkomaille. Meitä lähti Erkki Ruoslahti, Kai Simmons, Ari Helenius, Ralf Pettersson. Näitä ihmisiä, jotka olivat meidän johtavia tutkijoita. Ja siihen aikaan kirjoitettiin aika räväkkästi myös yleisöosastolla Suomen huonosta tutkijatilanteesta. Ja nyt jälkeenpäin, kun rupesin tätä miettimään, niin ajattelin, että oliko se nyt oikeasti pelkästään pahasta, että nämä herrat lähti. Ja tulin siihen tulokseen, ettei ehkä sittenkään, koska kaikki nämä ovat toimineet Suomen tieteen hyväksi. Ne ovat olleet siis pelkästään olemalla itsensä, itseään ja tekemällä loistavaa tutkimusta esimerkkejä, että suomalaiset oikeasti pystyvät korkeisiin suoritukseen. He ovat olleet hyviä tieteen ambassadöörejä. Sitten he ovat korkean tason asiantuntijoita olleet Suomen tieteelle. Heitä kaikkia on käytetty paljon hyväksi. Ja jos nyt muistan oikein, niin Ari Helenius oli myöskin nyt Helsingin yliopiston hallituksen jäsenen. Ja sitten aika paljon porukka on käynyt heidän laboratorioissaan saamassa postdoktoraalikoulutusta. Kun Ruoslahti lähti Suomesta, hän sanoi, että hän lähtee City of Hopeen, Amerikkaan. City of No Hopeista. Ja arvatkaa, mikä se kaupunki oli. Se oli Turku. No, sitten kun me nuoret tyypit alettiin päästä vähän niin kuin jotenkin valtaan siellä Turussa, niin me ajateltiin, että nyt tämä touhu loppuu, että keskinäinen riitely. Se lopetetaan välittömästi ja ruvetaan tekemään yhteistyötä, yritetään saada core-fasiliteetit kuntoon ja kerätään niin tämmöisiä hattukeräyksiä, että jokainen panee kolehtia kekoon ja sitten ostetaan niitä laitteita, mitä tarvitaan. Ja tämä on toiminut Turussa erinomaisesti. Ja me ollaan pystytty luomaan BioCity Turku, jolla on valtava arsenaali erilaista rautaa rajalla. Tämmöisen biomedisiinisen ja tämän tyyppisen luonnontieteellisen tutkimuksen tekemiseen, plus että siellä on hyvin paljon erilaisia toimijoita ilman sen suurempaa riitelyä tänä päivänä.
Ja me ollaan pystytty houkuttelemaan paljon ulkomaalaisia tyyppejä. Mä oon ottanut nämä luvut nyt vaan ihan omasta ryhmästäni, että se ryhmä, mitä mä tutkimuksellisesti tavallaan niin kuin kaitsen, niin 13-28 tutkijasta on ulkomaalaisia. Ja sen lisäksi meillä on jatkuvasti tämmöisiä lyhytaikaisia vierailijoita. No, sitä on, mä en muista nyt, onko siitä joku kymmenkunta vuotta, kun Akatemia ilmoitti, että he aloittaa tämmöisen FIDIPRO-ohjelman. Ja oli jotkut tämmöiset strategiapäivät, ja mä esitin semmoisen purnauspuheenvuoron siellä, että no minkä ihmeen takia tämmöisiä FIDIPROita, että jos me saa kaksi tai kolme kertaa ei suurman palkan kuin suomalainen proffa, niin ei niin sen kummosempia ole. Ja tuota niin, mut kun Akatemia ajoi sen ohjelman vaan sitten läpi, niin mä ajattelin, että no kai tässä nyt jotakin täytyy sitten tehdä, jos tuommoista rahaa on tarjolla. Ja käytin näitä omia kontaktejani ja on pystynyt houkuttelemaan Suomeen kaksi FIDIPROta, Richard Holmgrenin Karolinska-instituutista ja Masayaki Miyazakin Osakan yliopistosta. Ja molemmat ovat kyllä lunastaneet sen paikan, ja vaikka sitten ovatkin saaneet kaksi kertaa enemmän palkkaa kuin minä, niin ei se ole nyt sitten kauheasti haitannut. Niin tuota, nimittäin kun nämä meidän omat verkostot, jotka tulee aika paljon myös EU-rahoituksia ja muiden kautta, niin nämä herrat on tuoneet näille meidän omille verkostoille vielä lisää verkostot. Plus, että he ovat todella aktiivisesti osallistuneet tutkijakoulutukseen Turussa, hyvin monella tasolla. Mutta sitten meillä on ongelmia. Meillä on erilaisia ongelmia erilaisissa uravaiheissa. Ja jos mä ajattelen vastaväitelleitä, mun on todella hankala saada lähtemään nuoria vastaväitelleitä ihmisiä ulkomaille. On lapsia, on puolison työ, on e-mailit, on netit. Kuka tuommoista nyt enää? Ihan vanha-aikaista touhu koko juttu ja kumminkin on kierretty jo ympäri maailmaa. Eli asennevika on nuorisossa tällä hetkellä. Sitten jos me ajatellaan, että huippututkijoiden ongelmat onkin toisenlaiset. Nyt aika moni uhkaa ihan julkisesti lehdistössä lähteä Suomesta. Ja monet on kyllästyneitä byrokratiaan ja sitten tavallaan tähän niin kutsuttuun rahan puutteeseen tai rahan väärin jakoon tai tämmöiseen. Ja todellakin tänään jo mainittiin tuo infra, että ei se kaikilta osin sitten ole ihan kunnossa. No, jos me ajatellaan tulijoita, niin on aloja, joissa niin me ei voida ottaa kielen takia opiskelijoita. Ja yksi semmoinen ala on lääketiede, koska me ei voida ottaa sellaista henkilöä, joka ei puhu suomen kieltä, hoitamaan potilaita. Et se on niinku, se on ihan tämmönen niinku suuri ongelma. No sitten kun mä oon yrittänyt aina palkata mahdollisimman viisaita väitöskirjatyöntekijöitä ja postdokkeja, niin tuolta on valtava tunku tuolta idästä. Ja se on niinku ongelma, koska heidän tasonsa monesti ei vastaa meidän tasoa, plus että heidän kulttuurilliset ominaisuudet ja käsitys esimerkiksi oikeasta ja väärästä on kovin paljon erilaisia kuin meidän. Ja sitten jos me ajatellaan näitä tulijoita, niin kyllä että me saadaan joku huippututkija tänne tulemaan, niin meidän täytyy olla niin kuin edellytykset kunnossa. Ja sitten mun täytyy vielä se sanoa, että nyt mä oon arvioimassa esimerkiksi Belgian tämmöistä Odysseus-ohjelmaa, jossa he haluavat rekrytoida ulkomailta porukkaa, niin se raha on 7,5 miljoonaa euroa 5 vuodeksi. Niin mä vaan kysyn, että mistä meiltä semmoinen raha löytyy, jos me halutaan esimerkiksi Belgian kanssa kilpailla. Ei varmaan kovin helpolla. Eli mä voisin ajatella, että millä me saadaan kaikista parhaiten niitä rekrytoitua, niin on kyllä tuo luonnon menetelmä. Mutta täytyy sanoa, että mä oon saanut siis 4 todella hyvää miespuolista tutkijaa houkuteltua suomalaisten kauniitten tyttöjen avulla.
No sitten reunaehtojen ratkaisuja, niin mä oon vahvasti sitä mieltä, että meidän tohtorikoulutus on liian laajaa. Ja mä oon pitkään sitä mieltä, että me mennään nyt määrällä ja se menee laadun kustannuksella. Jos me katsotaan sitä kuvaa, mitä mä näytin ekaksi niistä sen ajan ihmisistä, niin sillä ihmisen sielussa, sillä tutkijan sielussa paloi halu tehdä isoja asioita. Mutta näistä väitöskirjan tekijöistä, niin oikeasti ne tulee vaan töihin, ne tulee niin kuin johonkin kouluun, kun niillä on nämä graduate school paikat, niin ne käy sitä ihan kuin koulu, vähän niin kuin lastentarhaan mentä, siis lastentarhan opettaja kertoo, että miten pitää toimia. Ja sitten että mun mielestä meillä on niin kuin siinä, että meidän täytyisi yrittää selekoida paremmin, sitten panostaa siihen kansainväliseen kasvatukseen, ja ehkä joku osapalkka voisi merkitä sitä arvostusta, mikä me annetaan siitä, että on käyty ulkomailla. Et nythän me ollaan Turussa tehty sillä tavalla, että kun mä oon sen lääketieteellisen ja luonnontieteellisen kollegiumin johtaja, niin me ei palkata sinne ketään muuta kuin sellaisia, joilla on ulkomainen koulutus takana. Tai sitten, että on jo lähtiä päälle ulkomaalainen. Ja sitten tuo ulkomaan jakso osaksi väitöskirjan tekoon, niin se olisi musta ihan hyvä ja se toimisi ilman suurempia kustannuksia. Ja sitten mä luulen, että tuo osapalkka, jos me saataisiin se osapalkka takaisin ja ihminen tietäisi, että sillä on paikka, kun se tulee takaisin, niin se voisi auttaa myös asiaa. Sitten huippututkijat on myös kyllästyneitä turhaan byrokratiaan. Ei voida keskittyä työhön, kun tulee lappuja ja lippua, sitä ja tätä täytyy täyttää. On soletusta, jolla ei ole mitään käytännön merkitystä. Sitten kokumallinen rahoitus on myöskin hankalaa siinä mielessä, että jos me ajatellaan, että mitä akatemia ennen antoi, niin nyt se joutuu antamaan 2 kertaa enemmän suurin piirtein saadakseen sen samaan aikaan, joka tarkoittaa sitä, että puolta pienempi määrä ihmisiä saa rahoitusta, joka tekee valtavan turhautuneiksi monet oikein hyvätkin tutkijat. Ja sitten mikä meidän tutkimuksen laatua varmaan parantaisi, että nämä sapaattivapaat tulisi automaattiseksi siten, kun se on monissa muissa maailman johtavissa yliopistoissa. Koska se rikastaisi hyvin paljon myöskin sitä tutkimusympäristöä, kun varttuneimmatkin tutkijat kävisivät välillä haukkaamassa raitista ilmaa ulkomailta. No, mitä sitten sanoisin tulijoista, niin jos me halutaan tulijoita ja hyviä tulijoita enemmän, niin meidän täytyy varmaan lisätä englanninkielistä opetusta yliopistoissa. Ja sitten jos me ajatellaan niin kuin kaikenlaista rekrytointia, niin meidän pitäisi aina valita itseämme viisaampia ihmisiä. Meidän, jos me ei nyt haluta niin kuin kehitysyhteistyötä tehdä ja olla niin kuin kehitysapua antamassa, niin kyllä meidän täytyisi siihen laatuun panostaa niin paljon kuin me pystytään jo silloin sisääntulovaiheessa. Ja tästä lukukausin maksusta on puhuttu. Ihminen ei yleensä koskaan arvosta sitä, minkä se saa ilmaisiksi. Ja sen takia mun mielestä lukukausin maksut tarvittaisiin näille ulkomaalaisille opiskelijoille. Ja sitten jos me ajatellaan näitä huippututkijoita, jos me ei siis voida rahalla ostaa, niin sitten meidän täytyy ostaa yhteisöllisyydellä, hyvällä infralla, tai sitten niillä kauniilla tytöillä. Kiitoksia. Kiitos Sirpa Jalkainen eläväisestä esityksestä. Seuraavana sitten viimeinen puheenvuoro tähän sessioon, eli lehtori Sami Kivelä Diakonia-ammattikorkeakoulusta ja teologian maisteri Sami Kivelä toimii Diakonia-ammattikorkeakoulussa lehtorina. Hänen tehtäviinsä ammatillisen kiinnostuksen kohteisiinsa kuuluvat erityisesti monikulttuurisuus tai kulttuurinen monimuotoisuus, monitieteisyys, korkeakoulutus ja kestävä kehitys. Kivelällä on pitkäaikaista kokemusta monista eri maista ja kulttuureista tulleen opiskelijan opettajana sekä kansainvälisten hankkeiden vetäjänä kehittyvien maiden Suomen ja muiden Euroopan maiden välillä. Olepa hyvä. Kolmas näkökulma asiaan. Kiitoksia. Sitä nyppää.
Kuuluuko? Okei. Lunttilappu. No, näkee sen tosta. Joo, oikein mukava olla täällä. Mä edustan nyt sitten ammattikorkeakouluja yritysten ja yliopistojen jälkeen kansainvälisyydestä toimintatapana. Olen lehtori, en ole minkäänlainen ylilehtori. Olen vaan, niin kuin meillä usein mun kollegat tykkää ajatella, rivilehtori, ja ehkä siinä mielessä tuon toivottavasti erilaista ja ainakin omanlaistani näkökulmaa. Siis edustan täällä itseäni, edustan tietenkin diakoniammattikorkeakouluja ja kouluja, edustan ammattikorkeakoulukenttää ja toivottavasti korkeakoulukenttää, mutta musta tuntuu, että kaikki mielipiteet, mitä mä lausun, niin on mun omiani. Mä haluan ajatella tätä teemaa kahden kysymyksen kautta. Miksi pitäisi kansainvälistyä ja sitten, että miten sitä tehdään. Ja oikeastaan vielä palaan lopuksi sitten kaiken tämän jälkeen kysymään miksi. Se varmaan johtuu siitä, että mun peruskoulutus on siis alun perin sosiaalialalta ja sitten sen jälkeen mä oon teologian maisteri Helsingistä, niin mä oon tottunut miettimään sitä kautta aika semmoisia pitkiä kaaria, että tuommoinen 10-15 sadankaan vuoden historia ei tunnu riittävä, aina vaan junnataan sinne, että mitä tämä nyt ihan oikeasti sitten tarkoittaa. Eli siinä mielessä jatkan vähän varmaan edellisten erittäin kiinnostavien esitysten linjalla. Mä tosiaan toimin kansainvälisten asioiden kansainvälisyyspalveluissa ja ilmeisesti silloin siis tarkoittaa, että olen jollain tavalla kansainvälinen ihminen. Mutta kyllä mä niin kuin aina mietin, ja tännekin tullessa, niin mietin sitä aika paljon, että niin, että miksi niin kuin haluaa olla kansainvälinen ylipäätään, miksi meidän pitäisi olla kansainvälisiä. Ja tähän tietenkin voi olla tyhmä kysymys, jos sitä ajattelee kaikkien edellä esitettyjen velvoitteiden ja meidän kaikkien kokemuksenkin perusteella, mutta toisaalta se voi olla myös hyvä kysymys siinä mielessä, että se haastaa meitä tosiaan pohtimaan, että kun mä teen tätä työtä, mä olen tässä laitoksessa tai tässä asemassa, missä olen, niin meillä on kaikilla hirveän erilaiset vastaukset varmaan siihen. Muistutan mieleen, niin tästähän mäkin lähden liikkeelle, että kansallinen tavoite, että miksi pitää olla kansainvälinen, on juuri tämä, mikä on nyt meille tuttu. Mä tulen sosiaali- ja terveys- humanistisen alan korkeakoulusta ja silloin ja tälleen teologina mulle särähtää helpolla korvaan tämä sana kilpailukyky. Toki haluan, että kaikki ollaan ja omakin työnantaja on sellainen, mutta niin mä kuitenkin mietin sitä sanaa, koska mulla on varmaan ollut ihan niin kuin omasta koulustani asti semmoinen ongelma siinä, että mä en ollut ikinä hirveän hyvä niin kuin teknologiassa, tekniikassa. Kyllä mä matikasta sain hyviä numeroita, mutta se ei ollut niin kuin se oma tapa ajatella. Niin siinä mielessä, niin kuin mä, ja nyt sitten me työssäkin me toimitaan hyvin erilaisten kysymysten kanssa. Mä arvostan Slushia ja haluaisin itse oppia tässä vaiheessa työuraani juuri niin kuin tästä vaikka, että miten perustaa startup-yrityksen, tämmöisiä asioita. Haluaisin ymmärtää, miten se toimii, mutta olen tähän mennessä vasta ollut opettelemassa semmoista. Mutta tämä on yksi tavoite. Että suomalainen yhteiskunta uudistuu. Kaikkien pitäisi kehittää sitä osaamista. Kyllä sitä osaamista on varmaan ihan hirveän monenlaista. Sitä on globaali teknologiayrityksen valtava, mahtava osaaminen ja sitä on eri tutkimusalojen osaaminen. Mä olin eilen itse Sitran aamukahvella ja olen jollain tavalla tykännyt heidän tavastaan lähestyä tätä kestävää hyvinvointia suomalaisen yhteiskunnan uudistumista aika tämmöisillä notkeilla tavoilla. Ja se esimerkiksi, miten me ollaan vastattu tähän uudistumistarpeeseen,
yksi asia, jota aika paljon ollaan kehitetty, on uskontolukutaidon merkitys, ja nyt on juuri avattu islamlukutaidon kurssi. Eli varmaan tulee aika ajankohtaiseen saumaan. Mä olen itse ihan hirveän innostunut tästä Agenda 2030, tästä uusista kestävän kehityksen tavoitteista. Olen ollut myös valtioneuvoston kanslian ja opetus- ja kulttuuriministeriön järjestämistilaisuuksissa tästä, kun mietitään, että mikä on tämä Suomen kansallinen toimeenpano. Nämä globaalit ongelmat kiehtoo ihan hirveästi. Ehkä mun omakin työ on enemmän tällä hetkellä ollut tämmöistä globaalia kuin lähialuetyötä. Sitten mä haluan palauttaa mieliin, että me ollaan kaikki kuitenkin ihmisiä. Että tämä oli tämä laitosnäkökulma ja se on helppo ymmärtää, mutta että me ollaan jokainen ihmisiä, joilla on erilaiset elämänhistoriat, peruskoulutukset, osaamiset, myös katvealueet. Uskon, että jokaisella ihmisellä on omat katvealueensa ja toivottavasti myös haluaa oppia jotain ihan uudenlaista. Ja Syyt toimii juuri omassa tehtävässä juuri tällä hetkellä. Jos ajattelee Suomen hyvinvoinnin edistämistä, niin nämä suuntaa meidän valintoja varmaan käytännössä arjen tasolla toivottavasti samaan suuntaan, mutta käytännössä me huomataan hyvin usein ristikkäisiinkin suuntiin. Näin se vaan menee. On paljon ihmisiä ja paljon toimijoita. Ja tämä kestävä hyvinvointi, yhteinen hyvinvointi, ne on upeita tavoitteita. Mutta mä tykkään myös kauhean paljon tästä ihmistason vuorovaikutuksesta. Ja jotenkin mun vastaus, hyvin niin kuin semmoinen koen aika pieni ja nöyrä vastaus, on kuitenkin lähteä. Se musta tuntuu, että silloin kun maailma käy liian vaikeaksi, niin on helppo mieluummin mennä sinne yksilötason auttamiseen. Mä toimin KV-lehtorina ja Diakilla on aika aktiivinen tämä kansainvälinen työ. Ja kyllä siellä paljon miettii myös näitä eri tasoja, miten vaikuttaa ympäristöönsä tietoisesti tai tiedostamatta. Että itsekin tässä työssä tulee liikuttua niin kuin siellä, kun tuossa lukee, että poseeraamassa Nepalissa ulkoministerin kanssa vieressä, niin sehän on poseeraamista mun mielestä. Ja se oli ihan hienoa. Ja hänelle kohdistaa jotain, mutta sitten toisaalta tuossa toinen on selfie, ottamassa selfieitä kyläkoulussa Tansaniassa, ja tämän kuvan halusin laittaa siihen jotenkin sen takia, kun se vähän vaivaa mua. entinen työkaveri laittoi Facebookissa, että se on jotenkin niin hullun näköinen kuva, ja mä vähän loukkaan noinkin ja ajattelin, että ehkä siinä on semmoista vanhaa kolonialistista ylemmyyttä. Siis kun tämmöiset ihmiset laitetaan tuonne Tansaniaan, niin meitähän kuskataan siellä sitten, me ollaan siellä osana jotain delegaatiota, ja joko sä pääset siihen luokan eteen, koululuokan eteen, tai sitten sinne luokan perälle, niin kuin ekaksi mä olin siellä perällä katsomassa oppituntia, mutta tässä sitten ollaan. Mutta kuitenkaan ei tasa-arvoisena. Ja me ollaan kuitenkin hyvin kiinnostuneita niistä, joilla ei ole mahdollisuuksia tasa-arvoa maailmalla ja Suomessa. Nämä jotkin mulla kuvastaa niitä työn eri tasoja. Ja usein eniten oppii silloin, kun menee vähän epämukavuusalueelle. Tässä on nyt kauheasti. Täytyy katsoa kelloa. Eli kilpailukyky on todella tärkeää, mutta mun mielestä on hienoa, että se voi olla myös muuta se kansainvälisyys. Ja onneksi tämä onkin tässä tunnustettu ihan hienosti. Ei ole kyseenalaistamatta aina ja kaikkialla oikein ja kestävää. ISIS, huumekartelit, ihmiskauppiaat ovat erittäin kansainvälisiä. Tällä mä haluan vähän provosoida silleen, että todella miettiä sitä, mitä lopputulosta meidän organisaatiot haluaa pitkällä aikavälillä edistää. Tämä Agenda 2030
maailman uusi suunta seuraavat 15 vuotta on hieno, mun mielestä oikein innostava juttu, mutta ehkä haluaisi katsoa vieläkin pidemmälle. Ja tätä viisautta sekä älykkyyttä tarvitaan. Usein ainakin itselläni suurimmat oppimiskokemukset on tapahtunut siellä epämukavuusalueella, siellä kun mennään totuttujen asioiden toiselle puolelle. Ja mitä palvelu tarkoittaa? Usealle se on itsestään selvää. Se on asiakaspalvelua, se on tuotteet, palvelut, se on jotain, josta syntyy taloudellista toimintaa. Mä itse aikanaan opiskelin sosiaalikasvattaja, oli mun ensimmäinen tutkinto, niin mun nyt jo eläköitynyt opettajani silloin sanoi hirveän hyvin tästä, että palvelu on diakonia tässä mielessäni kulumista toisen puolesta. Ja se on jäänyt mulla mieleen. Meillä on 20-vuotis reunion tuossa ensi vuonna tulossa luokan kanssa. Näin. Sitten. Nyt mennään käytännön esimerkkeihin, miten se sitten tehdään meillä. No ei nyt ihan käytäntöä, ekaksi mennään strategioon. Mutta diakonia ammattikorkeakoulun esimerkkejä. Mä oon itse hyvin iloinen siitä, että tuntuu, että kansainvälisyys on tulossa yhä läpileikkaavammaksi läpi koko talon. Näitä uusia yhteyksiä me etsitään aktiivisesti talojen sisällä, talojen välillä, ja tässä on hieno suunta. Tuossa uudessa strategiassa kysytään, että mikä meitä innostaa, ja innostaa maailma, jossa ketään ei jätetä. On vastaus. Vaihtoehtojahan on talvisodan henkeä, että kaveria ei jätetä, muissakin maissa, armeijoissa tuttu ajattelutapa. Sitten tämä vitsi, että kaverille ei jätetä. No, toivottavasti ei hirveästi niin, mutta tosiaan tämä henki, että ketään ei jätetä, sehän on sama kuin tässä uudessa YK:n kestävän kehityksen agendassa. Siinä on todisteena pääsihteerin sanat. Eli tämä on ollut se ajattelutapa, että ketään ei jätetä. Ja tämä todella haastaa aika paljon sekä yhteiskunnat että tietysti koko maailman miettimään ja helpolla miettimään just niitä, että mitä se tapahtuu niille, jotka on jätetty sinne jonnekin notkelmiin. Jotka kaikesta huolimatta ei pääse niistä hyvinvoinnin hedelmistä nauttimaan. Mä itse nyt näen tämän agendan hirveän innostavana mahdollisuutena meille kaikille. Musta tuntuu, että monet on mukana tässä työssä ja näkee tämän tärkeänä. Mutta hirveän moni myös ei ole kuullutkaan koko asiasta, ja mä itsekin oikeastaan viimeisen hankkeeni myötä saanut perehtyä tähän. Ja mä itse ajattelen, että tämä antaa mahdollisuuksia ajatella just vähän out of the box niitä uusia verkostoja. Esimerkiksi sosiaalialan, teknologia, teollisuuden, kaikkien mahdollisten kombinaatioiden välillä. Sitten se, että mihin mun mielestä Diakissa perustuu tämä varsin vahva kansainvälinen osaaminen, ja se on myös sitä perinnettä, joka on tuotu esiin, ja se perustuu kyllä luottamukseen. Mä itse olen tullut ikään kuin valmiiseen pöytään, muut ovat jo tehneet sitä työtä pitkään ennen, ja tuossa vasemmalla on arviointiraportti lastensuojelutyöstä Intian Kolkatasta 1900-luvulta, ja oikealla on sitten oma työkaveri Kyösti Voima ja sitten Father Larry MacDonald tuolta Swasimaasta, irlantilainen herra, ja tehneet pitkää yhteistyötä siellä, ja opiskelijoita on ollut siellä vaikka kuinka paljon. Tämä luottamus.
kun, ja sehän on suomalaisilla perinteisesti aika vahva helppo asia. Sitten hyviä esimerkkejä viime aikoina on, että hankkeiden välillä, eri rahoittamien hankkeiden välillä on tehty hyvää yhteistyötä. Tuossa vasemmalla on opetuskulttuuriministeriön rahoittama hanke, jossa olen itse ollut vetämässä, ja sitten oikealla on taas sitten ulkoministeriön rahoittama. Kummatkin on ammattikorkeakoulujen yhteistyöhankkeita, mutta sitten tässä on myös se hyvä tässä oikealla olevassa, että siinä on ammattikorkeakoulun ja yliopiston yhteistyötä mietitty myös Kenian tapauksessa. Siinä me ollaan noin kuukausi sitten aloittelemassa meidän hankkeen loppuseminaaria tuolla Helsingissä. Diakissa on kansainvälisen toiminnan malli, joka linkittyy oikeastaan kaikkiin päätöksenteon tasoihin. Siinä on taustalla tämä pitkä kokemus, joka on liikkuvuuden vaihtojen hankkeiden myötä hankittu. Siellä opiskelijat, korkeakouluväki ja sitten kaikki sidosryhmät. Työelämän, mä tässä ehkä sanoisin, että aika usein työelämänä ei nähdä järjestöjä, mutta meidän työssä se on ollut hyvin, hyvin keskeistä. Mutta toki tulevaisuudessa yritysyhteistyö on myös hyvin keskeistä. Sitten vielä on luotu tämmöinen pakki. Eli nyt tullaan tähän maahanmuutto- monikulttuurisuusteemaan ja varmaan ollaan kaikki kiinnostuneita, että miten nyt tätä pakolaistilannetta ratkaistaan, niin musta tuntuu, että meillä on hirveän monta ihmistä, jotka on tehneet näitä asioita tavalla tai toisella jo ennen talon tulemista ja sitten siellä ollessaan. Ja on luotu kyllä aika monenlaisia hyviä ratkaisuja. On englanninkielinen koulutusohjelma sosiaalialalla, jossa on itsekin ollut opettamassa, ja siinä on ollut opiskelijoita kaikilta mantereilta ja on kyllä kiehtova oppimispaikka myös meille henkilökunnalle. Ja nyt sitten ollaan avaamassa turvapaikanhakijoille ymmärtääkseni avoimen AMKin kautta tätä yhteyttä myös. Sitten meillä on ollut asiamistulkkauksen koulutus 2011 alkaen harvinaisimmissa kielissä ja tässä ollaan myös menty muun muassa vapaaehtoistyöhön nyt mukaan turvapaikanhakijoiden tilanteessa ja tehdään myös kansainvälisiä vaihtoja. Kieliä on somalin kieltä, persia, on darin kieltä, taimaa tai vietnam. Sitten on aika pitkä perinne maahanmuuttajien orientoivassa koulutuksessa, että jos on 3,5 vuoden perustutkinto, niin sitten onkin tehty 4 vuoden tutkinto, ja se eka puoli vuotta on orientoivaa kielikoulutusta, Suomen ja Suomen kulttuurin koulutusta. Siinäkin on ollut aikoinaan mukana, ja se on kyllä hyvin tehokas paketti, ja nyt sitä ollaan sitten uudistamassa tässä nykytilanteessa. Kielikoulutusta voidaan tarjota avoimessa ammattikorkeakoulussa. Toimiva malli on ollut maahanmuuttajataustaisesti sairaanhoitajien pätevöittämiskoulutus. Eli kun tämä on just tämä klassinen tilanne, että on paljon ihmisiä, joilla on se koulutus, hyväkin korkeakoulutus, mutta se Suomen systeemi on liian jäykkä sen ja työhön pääsemiseen nopeasti. Niin sitten tehdään nopea pätevöitymiskoulutus yhdessä kaupunkien kanssa ja sitten päästään töihin. Sitten se, että moninaisuus- ja monikulttuurisuusopinnot on perinteisesti ollut kaikille pakollinen paketti. Mä pidän tätä tärkeänä asiana. Ja sitten nyt on englanninkielisiä maisteriohjelmia mukavasti ensin terveysalalla ja nyt sitten sosiaalialalla tulossa. Vastaanottokeskusten kanssa ja Maahanmuuttoviraston kanssa on ollut aika vireitäkin yhteistyötä. Meillä on
aikaisemmin ollut jo sitä koulutusta, jota on Maahanmuuttoviraston ja Kirkon ulkomaanavun kanssa järjestetty, että siellä jo lähtömaissa kiintiöpakolaisille järjestetään Suomen yhteiskunnan orientoivaa koulutusta, joka on ollut ilmeisen toimivaa. Ja nyt sitten aika paljon ympäri maata mietitään monenlaisia ja tehdään, ei pelkästään mietitä, monenlaisia ratkaisuja. Tämä uskontolukutaito on todella sellainen, se on mun itse helppo sanoa, kun on teologi, mutta kyllähän me tiedetään, että ympäri maailmaa uskonnoilla on niin kaikenlaisia merkityksiä ihmisille, että on ihan hyvä, ettei sitä vaieta vahingossa kuoliaaksi. Tuberkuloosi esimerkiksi tartuntatauteina on tärkeää ottaa sitä huomioon. Mut yhteinen haaste varmaan kaikilla, mistä vois keskustella, on nämä järkevät ja nopeat täsmäkoulutukset, että miten sujuvoittaa rakenteita siinä. Okei. Onko sä puhunut jotain pitkään? Mä palaan lopuksi vielä kuitenkin tänne isoon kuvaan. Ja antakaa unelmoin vielä lopuksi hetken aikaa. Palataan sinne miksi puoleen. Mä mietin tätä kansainvälisyyttä nyt hyvin laajasti. Mä oon itse tässä viime aikoina opetellut kiivaasti tätä ekologisuutta ja planeetan rajoja ja kaikkea tämmöistä. Itselläni koulutuksellisesti aikaisemmin vierasta. Olen osallistunut MOOCiin, Stockholm Resilience Centerin järjestämään MOOCiin, missä tämä Johan Rockström pitää tuolla TED-talkia Ruotsista, niin puhuu hyvin mukansa tempaavasti tästä niin kuin maapallon tilanteesta. Ja tämä Planetary Boundaries-mallihan on ehkä monelle tuttu, mutta se on YK:ssa ollut käytössä ja tarkoittaa siis, että on 9 tämmöistä maapallon rajaa, joista nyt sitten jo muutamat on ylitetty, ja sitten kun ne ylitetään, niin ei tämä ihmisten yhteiskuntakaan enää sen jälkeen sitten pelitä. Ja siitä on sitten seurauksena monenlaista. On liian kylmä, on liian kuuma, vedenpinta nousee jossain niin paljon, että kaikki koko yhteiskunnat häviää jossain kyynellä merellä. Mutta monenmoista. Ja nämä kaaviot tässä vasemmalla kuvaa tätä, mitä hän kutsuu The Great Acceleration, joka on tapahtunut siis toisen maailmansodan jälkeen tämmöinen. Kaikki kiihtyy semmoisella tahdilla, niin se on oikeastaan ensimmäinen kerta, kun ihmiskunta pystyy muokkaamaan maapalloa niin paljon, että ei eletäkään enää tässä holoseenissa, jossa ollaan oltu 10 000 vuotta, vaan eletään antroposeenissa. No joo, mutta tämmöiset siis kiinnostaa. Sitten me ollaan itse käytetty tämmöistä sovellusta, joka on Kate Raworthin, Oxfordin tutkijan tämmöinen Donitsi-malli, kestävän talouden Donitsi-malli. Siellä on ulkokehällä noi samat planetary boundaries, mitä tuossa äskeisessä kuvassa, ja sitten sisällä on maailman hallitusten näkökulmat muutama vuosi sitten siitä, että mikä on tärkeää maailman maille. Ja sitten siinä välissä on The Safe and Just Space for Humanity, ihmiskunnan turvallinen liikkumatila. Tämä Rowles taitaa olla Guardian-lehden mukaan jotain yksi maailman suosituimpia twiittaajia, että jos ei ole hänet teille tuttu, niin aika helpolla saatte tietoa tästä. Tämähän on kätevä konkretisoija näistä isoista ongelmista. Ja me ollaan käytetty tätä itse meidän seminaareissa, ja muutkin ammattikorkeakoulut ollaan tarjottu tätä pöytään samalla tavalla kuin tämä tutkija sitä pyysi, että laittakaa donitsit pöytään ja laittakaa ihmiset puhumaan niiden kanssa. No me ollaan tehty tällä ja se herättää aika hyvää keskustelua yli tiederajojen. Sitten ihan pari, muutama yö sitten, en meinannut saada nukuttua, kun löysin tällaisen jutun, eli teille saattaa olla monelle tuttu tämä EU:n uusi tutkimusparadigma Open Innovation 2.0, joka on horisonttiohjelmankin ideana, jujuna.
enää ei varmaan jaksa lukea ihan hirveän tarkkaan, niin mitä nämä kaikki tarkoittaa, mutta niin tästä innovaatiosta tässä on nyt kysymys. Innovaatio tulevaisuudessa ja mä itseäni kiinnostaa tämä ekosysteemien ajatus aika paljon. Tässä puhutaan tämmöisestä nelikierteestä, eli julkinen valta, yksityinen sektori, akateeminen ja sitten kansalaiset, kansalaisyhteiskunta, kaikki yhdessä. Tämä mun mielestä menee aika paljon yhteen sen tämän meidän oman mallin kanssa, jota ollaan siellä kehittyvissä maissa pitkään viilattu kuntoon. Eli korkeakoulut voivat olla tämmöisiä sillanrakentajia eri yhteiskunnan sektoreiden välillä, ja siitä puhutaan myös tuossa uudessa innovaatio-ohjelmassa. Tämä Bruce Almelinhan on alun perin suomalainen. Hän puhuu myös tämmöistä intersektionaalisuudesta. Tässä on tämmöinen New Yorkissa toimiva The Medici Group, jonka ajatuksia tuossa lainataan, ja sen johtaja on alun perin ruotsalainen, toiselta puolelta sitten intiaani. Tämä innostaa minua itseäni, tämmöinen intersektionaalisuus, sen takia, että mun mielestä työssä kuitenkin vielä ollaan aika paljon vanhoissa kaavoissa, ja onko liian pitkä. Joo, selvä. Joo. Yhteenveto. Historia ja sitten toisaalta rajojen rikkomista, nöyryyttä ja rohkeutta. Ja mä toivoisin, että ammattikorkeakoulut voitaisiin nähdä ihan uudenlaisissa yhdistelmissä. Ja sitten se, että onko kansainvälisyys arvo sinänsä vai väline johonkin muuhun. Pahoittelen, mä aina innostun liikaa. Mutta kiitos. Hyvä, kiitos. Innostus sinänsä on oikein hyvä juttu. Aika on vaan rajallinen joskus. Mutta kiitos Sami näistä niin kuin eettisistäkin näkökulmista, mitä tähän kokonaisuuteen liittyy, mitä esitit. Ja nyt tietysti perusajatus oli se, että minkälaisia eväitä me saamme tästä nyt sitten jatkoon. Päivi Castrénilta ainakin ajatukset siitä, että tämä missio yritysten ja korkeakoulujen, tai yhteinen missio yrityksellä ja korkeakoulun näissä kansainvälisissä kysymyksissä on tärkeää, tietysti niin kuin se on yrityksen näkökulmasta erittäinkin tärkeä. Ja tämä yrittäjyyskasvatuksen rooli tuli siinä selvästi esille. Sirpa Jalkasen elävästä esityksestä montakin asiaa. Tuossa seinällä on muun muassa ollut tästä osapalkasta selvä näkemys, että professoriliitto on sitä aikaisemmin esittänyt. Siellä kysyttiin myöskin joitakin muita asioita, että millä tämä suuri innostus saadaan aikaiseksi, mikä joskus on aikaisemmin tohtoriopiskelijoilla ollut. Ja tämä olisi ihan kiva saada siihen sulta kohta lyhyt vastaus. Mutta täällä on paljon tällaisia niin kuin käytännön asioita, englanninkielisen opetuksen lisäämisestä ehdotuksia, mitä teit, ja myöskin sen merkityksen korostaminen, että tohtorikoulutus on määrällisesti liian laajaa. No siihen ollaan vastaamassa kyllä niin, että sitä ollaan palauttamassa siihen 1600, mutta sitten myöskin monia muita havaintoja tässä oli. Mutta jos aloitetaan tästä, että millä se intohimo saa aikaiseksi? Mutta se nyt sanon ainakin, että kun se on tavallaan mennyt niin kauhean koulumaiseksi, semmoiseksi, niin kuin mä kuvasin sitä vähän lastentarhaksi, niin tutkijalle sellainen tapa toimia on aivan väärä. Että sulle niin kuin tuodaan tarjottimella, kerrotaan mitä sun täytyy tehdä, että sä sitten saat sen tohtorin tutkinnon. Niin ne on semmoisia, niin kuin sä vetäisit jotain rekiä peräsis. Ja varsinkin nyt mä sanon siitä, että kun ulkomaalaisista opiskelijoista saa yliopisto 2 kertaa enemmän näitä suoritusrahoja kuin suomalaisista, niin myöskin aika monen ulkomaalaisen kouluttamiseen menee multa 2 kertaa enemmän eforttia. Että jos jotenkin laskee sitä eforttia ja sitä tuloa, niin kun ei niitä aina pysty
etukäteen sanomaan, että kuka sitten on hyvä vai kuka huono, koska niin kulttuurierot on melkoisia aina välillä. Mutta jos mä ajattelisin sitä innostusta, niin se innostus varmaan lähtee sitä, että se on vähän valikoidumpi porukka. Ja sitten se tohtorikoulutuksen, se ei olisi niin kauhean koulumaista kuin se nyt meillä näyttää olevan. Ja sitten tuollaisessa valikoidussa porukassa, niin se innostus lähtee osittain sieltä sisältä, mutta kyllä meillä kasvattajillakin on oma roolinsa siinä, että kuinka me sitä kannustetaan. Ja jos me pannaan tyypit tuollaisen samanlaisen koulun kuin mä kuvasin silloin nuorena, niin mä luulen, että sieltä tulee aika kansainvälistä ja innostunutta porukkaa myöskin ulos siitä tuutista. Eli sitten on asenne kohdallaan. Ja luonnonmenetelmä pätee edelleen myöskin siinä ohessa. Kysymyksiä tähän? Ole hyvä. Joo, terve kaikille. Mun nimi on Heikki Koponen. Mä tuun Suomen ylioppilaskuntien liitosta, jossa toimin ensi vuonna puheenjohtajana. Kiitos hienoista puheenvuoroista. Ehkä tähän äskeiseen voisin esittää jatkokysymyksenä sellaisen, että tietysti opiskelijan näkökulmasta aika suuren haasteen tämmöisen niin kuin innostumisen ja sen niin kuin opiskelun tavallaan palon kannalta. Tässä on tämmöisen ristiriitaisen tilanteen aiheuttaa se, että meitä yhtäältä niin kuin aika kovaa ikään kuin lyödään menemään putkesta läpi nopeammin, eli opintoaikoja rajoitetaan ja esimerkiksi opiskelijan toimeentuloa kiristetään jatkuvasti. Niin miten te sitten näkisitte, että tämmöisessä tilanteessa parhaiten voitaisiin kannustaa tämmöiseen niin kuin innovaatioiden niin kuin tekemiseen ja tämmöisiin niin kuin sanotaan luoviin ratkaisuihin, jotka usein syntyy sitten sen koulutuksen ja jonkun muun elämän osa-alueen rajapinnassa, että esimerkiksi Slushiin tuossa viitattiin yhdessäkin esityksessä, niin tämän tyyppiset jutut yleensä syntyy vähän sen virallisen koulutusputken ulkopuolella. Miten lisää tällaisia nykyisissä paineissa ja olosuhteissa? Jos mä sen omalta kohdaltani vastaan, niin meillä on myöskin niin yrityselämän kanssa hyvin semmoiset mutkattomat välit. Turussahan on paljon tämmöisiä startup-yrityksiä, pieniä biotekniikkayrityksiä ja farmaa, niin mä yritän aina myöskin tavallaan avata näitä miten mä sanoisin, sellaisia yhteistyökuvioita sellaisille, jotka on tämän tyyppisestä kiinnostunut, koska osaahan ihmistä heti lähteä päälle, ne haluaa lähteä teollisuuteen, ne haluaa vaan sen yliopistotutkinnon, ja sen me tehdään sitten yhteistyötä sillä tavalla, että sen suuntainen innostus periaatteessa on mahdollista. Mutta en mä tiedä, osittain tällaisessa aina se, että sä et voi pakottaa käskemällä ketään. Sä et voi mitään muuta kuin jotenkin valikoida sitä porukkaa ja yrittää itse tutkijoiden äitinä tai isänä niin välittää sitä, mikä sinussa itsessä on siihen tutkimukseen. Hyvä. Onko Tiina Vihmapurovaara missä päin? Hyvä. Haluatko Tiina kommentoida tätä kokonaisuutta, mitä tässä on kuultu? Miten se heijastuu tänne tavoitteasettelun puolelle? Kiitos kovasti kaikille. Mä oon tuolta korkeakoulutiedepolitiikan osastolta ja mä oon ollut tässä tämmöisenä koneena tänä syksynä näitä KV-linjauskeskusteluita viemässä eteenpäin. Tässä on tullut hirveän paljon näitä itse asiassa samanlaisia asioita, jotka tuli siinä rehtoraattikyselyssä, joka lähetettiin lokakuussa ja sitten toisaalta myöskin työpajassa. Tässä on ilmiselvästi niin kuin semmoinen yhteisen uuden niin kuin ajattelun tarve, kun meillä oli niin kuin aikaisemmin oli hirveän helppoa sillä tavalla ajatella tätä kansainvälistymistä niin kuin arkipäivässä, koska meillä oli hallitusohjelma ja KV-strategia ja KESU ja TINin linjaukset. Kaikki oli niin kuin sillä tavalla tukemassa sitä, että mihin suuntaan meidän pitää mennä eteenpäin. Mutta nyt tässä tilanteessa, kun me mietitään sitä, että koko tämän kansainvälistymisen, jos se lähdetään liikkeelle tuolta niin kuin sieltä korkeakoulun arjesta ja niistä, nimenomaan niistä teidän strategioistanne, niin silloinhan siinä täytyy tulla se ihan omanlainen vivahde jokaiseen korkeakoulun strategiaan niin kuin sitä kautta. Mutta sitten toisaalta tarvitaan niin kuin tämmöistä yhteistä visiointia niin kuin nyt tässä, että mikä se on se into, mikä se on se voima, mikä se on se meidän niin kuin yhteinen näky, että mihinkä me niin kuin halutaan mennä. Ja silloin nämä kaikki erinäköiset
näkökulmat, mitä tässä tuli tässä esityksessä, on se sitten tätä ihmisnäkökulmaa ja toisaalta niin kuin yritysnäkökulmaa ja sitten toisaalta niin kuin tätä koko yhteiskunnallista hyvää, niin ne kaikki täytyy ottaa huomioon. Ja tässä varmaan tässä keskustelussa kannattaa niitä ottaa huomioon, mutta mä en ala käymään läpi tätä paperia, minkä te valitettavasti saitte vasta tänä aamuna, mutta otetaan siitä varmaan kaikki kommentit mielellään mulle sähköpostilla, ja sitten me voidaan myöskin keskustella näistä myöhemmin. Tapio, saako yhden ihan ilman muuta, ole hyvä. Tästä mainitsit yritysnäkökulma ja ihmisnäkökulma, nyt täytyy muistaa tietysti se, että et ihmiset siellä yrityksessä työskentelee, ja meidän asiakkaatkin on ihmisiä toistaiseksi. En tiedä, mihin tämä robotiikka vie tämän asian, mutta kyllähän se ydinasia on sielläkin siinä ihmisissä. Ja jos vielä kommentoista sun kysymystä intohimoon tai tähän, niin ainakin itse uskon, että se hyvin pitkälle on monien asioiden summa. Tietysti sun intohimo voi olla ihan eri kuin mun intohimo, mutta myös sitä, niin jos ajattelee oppimisen ja työn tekemisen niin kuin intohimoa siihen, niin se syntyy aika aikaisin siellä niin kuin kasvun eri vaiheissa. Et tietyllä tavalla se, että sen voi myös tumpata aika tehokkaasti vääränlaisilla toimenpiteillä. Ja loppuviimein se on sussa itsessä silloin tavallaan se halu, että jos tekee niin kuin väkisin, niin kuin sanoit aikaisemmin, niin siitä harvoin mitään hyvää tulee. Hyvä. Sitten puheenvuoro Hagelian rehtori. Odota hetki, ota mikki, niin menee tuonne verkkoon myöskin. Mä oon tottunut, mulla on kova ääni, mutta käytetään mikrofoni. Eli Teemu Kokko, Haagahelin rehtori, kiitoksia puheenvuorosta. Tästä kansainvälisyydestä niin yksi sellainen fundamentaalinen muutos, joka ehkä lienee itsestäänselvä, niin on se, että aikoinaan niin kuin on menty akateeminen pää edellä, eli on puhuttu opiskelijavaihdosta, ja nyt se on niin kuin radikaalisti muuttunut, että mennään työnteko ja yritys edellä. Ja me ollaan havaittu aika hyviä kokemuksia siitä, että me tehdään niin kuin yritysten, kansainvälisten yritysten kautta, ja sitä kautta saadaan niin kuin tätä kansainvälistymistä. Ja se on, tuntuu itsestään selvältä, mutta se on aika iso asia meille, koska kun ajatellaan meidän opettajakuntaa, niin meillä on disiplinääriset opettajat, useimmiten tiedekorkeakoulu taustalla, ja yritysmaailmassa niin disiplinäärisyys on niin kuin häviämässä. Eli meillä on aika iso haaste, että niin kuin henkilökunnan kanssa ja ihan vain esimerkkinä, kun tässä Slash mainittiin, niin meillä oli 268 opiskelijaa oli siellä ja suoritti opintoja Slashissa yritysten kautta. Eli meillä on aika hyvät kokemukset siitä, että ei mennäkään akateeminen pää edellä, vaan se, ensin se työnteko ja yritysyhteistyö ja sitten se akateeminen puoli seuraa perässä. Pitäisikö teidän järjestää kanssa korkeakoulun ja tiedeyhteisöjen päättäjien Slash? Hyvä, kiitos. Näyttää siltä, että kun Tiina sanoi, että keskustelu on vähän samansuuntaista ainekset kuin mitä, ja yhtä rikasta kuin mitä tällä kysely on tuottanut ja myöskin mitä työpajassa on tehty. Mä luulen, että tästä saadaan kyllä sitten ainekset myöskin jatkoon ja tavoitteen asettelu. Eli tässä vaiheessa myöskin aikataulun puolesta on aika päättää. Kiitoksia oikein hyvistä esityksistä. Ja palataan sitten. Ja nyt on sitten paussin aika.